5 yardia matkaa uusiin ja liikenteeseen pallon laittaa. Nyt löytää hyvin Stewart siitä tilaa linjan keskeltä ja tulee vahvasti ja meneekö päätyyn asti jopa. Hyvin lähellä ainakin sitä ollaan, ei aivan. Se jää noin 2-3 yardiin, mutta siinä Stewart näyttää, mikä on sitten miehiään myös juoksun kanssa. Tämä se on, vaikka siihen Sainz jättää Lehtiön ikään kuin spiraliin, niin Stewart on räjähtävä, kun hän ottaa omat jalat alleen tuolta. Tässä on aika helpohko ja mukavahko paikka kuitenkin pistää tuo pallo haarukkaan ja ottaa pisteet siitä ja siirtyä johtoon. Ja näin myös käy. Nyt jälleen iso peli. Nyt tullaan lyhyellä peittopelillä sinne Blomqvistille oikealle ja Blomqvist hakee ne tarvittavat jaardit ja painaa pohjaan asti ja ottelun ensimmäinen TD nähdään siinä. Stewart tarjoaa Arttu Blomqvistille ja Blomqvist juoksee 27 jaardia ja vie pallon pohjiin lukemat 0-9. Joo, siinä Stewart lukee hyvin, mitä puolustus on tekemässä. Siellä Riupetteri haukkaa, tulee nikkeli blitsiin. Giants tullut kyllä jättiläisen lailla tänne Pyynikin kentälle tähän lauantai-iltaan. Ja nyt on pitkä matka. Nyt on pitkä matka. 21 yardia matkaa uusiin. Stewart pitkää peittopeliä, nyt on hyvän näköinen heitto ja sinne putoaa käsiin. Ja se on 6 pisteen arvoinen tuo ratkaisu. Rubinstein vie pallon pohjiin ja näyttää omilleen, että tää on helppoa, kun sen osaa. Ja vastaava tilanne kun oli äsken toiseen päähän. Toinen ja pitkä. Ei pelätä lähteä kokeilemaan, sitä ottaa kaikkea kerralla. Ja pallo tulee kyllä niin nätisti. Tylyä tekemistä tällä hetkellä vierasjoukkue Giantsilta. On. He selkeästi juhannus, niin kuin Mika sanoi haastattelussa, juhannustauon käytettiin reenaamiseen. Johtama heittopelihyökkäyskään nyt ei ole aivan ehkä sitä timanttisinta ollut tässä alkukaudesta. Nyt sitten pelataan Newellille tuonne sivuun ja Newell hakee sieltä niitä yardeja ja on aivan siinä ja siinä. Se antaa aina hyvän pohjan rakentaa Tauni kuntoon jälleen Newellille. Newell tuo seuraavat 4-5 yardia eteenpäin ja onko jopa uudet yritykset. Mutta katsotaan. Siinä aukesi kyllä välittömästi tuo tilanne, mutta hyvin tunnistaa sitten Jesse Robbins tuon tilanteen. Saalakoski. Siinä pelin alussa Tuomi oli auki uloskuvassaan. Tavutteli käsiä, että heitä nyt. Mutta Alakoski ui sieltä keskeltä. Löytyy sitten maalialueelta ja Juuso Alakoski. Kenttäpuoliskolta. Giantsin 4-8. Se on ihan hyvä paikka aloittaa hyökkäys. Nyt sitten Ivelisille. Hyvin on tilanteessa mukana. Nyt sitten törmäilee Giants-pelutuksia ja nyt ollaan syvällä. Nyt ollaan syvällä ja se siitä hyvästä lähtöasemasta. Kuntilla sitä Giantsin maalialuetta kohta. Korkea-alussa. Aivan hirvittävä tilanne. Nyt nämä itse aiheutetut. Aivan karmeaa peliä tällä hetkellä kotijoukkueelta. Itse aiheutetut virheet seuraa toisiaan ja vaikutus kertaa. Siinä on kyllä. Näin muuttuu sitten käytännössä varma 7 tai 6 siihen mahdolliseen 3 ja se tulee kyllä. Ja kun ajattelee, että se 7 kävi siellä Rubinsteinin rintapaassa. Se oli käytännössä jo siellä. Kun vaihdoksia. Lauri Matias Leiponen ei tuolla. Ei kehistänyt ole ja sitten ottaa ison Interin. Felix Salonen. Felix Salonen, mies joka murjoi Saintsia viime elokuussa täällä Spaghettimalia finaalista. Oli aivan älyttömän kovassa tikissä ja jatkaa tuota tikkiä ja ottaa kovan Interin siihen. Ja on ollut todella alan pelaaja tuossa puolustuksessa tänäänkin. Itsetuhoinen kierre tällä hetkellä. Sitten Stewart laskee alas, hakee hyvän heiton ja se on touchdown. Pallo pysyy kuin pysyykin. Tällä kertaa Rubinsteinin käsissä ja jalat kentän puolella.
hän pääsi paikkaamaan nyt sen edellisen drivin. Ja toi Stuart Rubinstein yhteys. Tämä Lauri Hautalan lisäpiste laadukkaan napsahtaa ja näinhän siinä käy. Sitten mennään ja heittopeliä hakee pitkää heittoa. Loistava kiinniotto jälleen. Se on jälleen Daniel Rubinstein, joka tuon nappaa ja siellä ollaan jo vahvasti Saintsin puolustusalueella. Hyvä paikka laittaa ja kelloon jää tosiaan jotain kolmosella alkavaa enää sitten sen jälkeen, kun ero tämän onnistumisen myötä kasvaa 23 pisteeseen, joten Saintsillä on edellisestä voitosta 6 vuotta kulunut ja tuo jatkuu. Varmasti syvä toive on, että ihan 2-4 ei venyisi Saintsin puolella. Varmasti näin. Mutta edelleen antaa tämän Vahteraliiga-kiertueen Saintsin ensimmäinen voitto odottaa itseään. Ja katkera maku varmasti, kun mietittiin, että sitä niin kuin kostoa viime vuodessa pakettimaljasta, miten se meni, niin katkeraa kakkia saatiin lisää tällä kertaa. Kyllä. Giants toinen peräkkäinen voitto Pyynikin.